Foxy Seiro Louko! Tulee syöttö Rantalalle Heromilta. Kosola. Rantala Louko kaukaa ja Loukopa muuten upeasti. Syvällä puolustamista, sitä tarvitaan. Tulevissa EM-karsinoissa nyt tulee Slovakian kulma ja se osuu rimaan. Sen jälkeen vielä uutta paikkaa Visionova Korpelalta, erinomainen torjunta. Morakova vasurille ja Louko takakulma. Nyt on Korpelalta hieno venytys. Paso ja sitten aukeaa Suomen muoto. Pauletta pääsee laidasta tulemaan, pelaa sen maalin eteen ja Neves hukkaa tämän avopaikan. Koivumäki nappaa sitten irtopaikan.